Maailmassa on ongelmia. Kaikki haluaa auttaa. Kyllä, kyllä. Mutta jotain rajaa. Reilu kauppa. Nykyihminen osaa jo vaatii vähän laatua. Tehkääpä niistä banaaneista ne ensin yhtä hyviä kuin Chiquitat ja vaatikaa sitten mukaan ne parantamaan maailmaa. Mutta nämä teidän versiot banaaneista, nehän maistuu mullalle. Ja on kovia kuin raat perunat. Kaiken lisäksi nehän vielä jossain vaiheessa makso enemmän. Mun järjellä se on pikemminkin aika epäreilu kauppa. Ja tämän kun sit sanoo ääneen, niin sitten paheksutaan, että hei, eihän toi oo se pointti. On se. Se juuri nimenomaan on banaanin pointti, olla pehmeä. Eihän mä nyt banaanihimossa osta paskaa banaania, vaan lahjoittaakseni rahaa. Heittäkää mun puolestani ne banaaninen vaikka roskiin, koska sieltä löytyneiltähän nyt näyttää jo ihan valmiiksi. Niille ei todellakaan Del Monte-mies ole antanut hyväksyvää nyökkäystään. Ja antakaa mun maksaa oikeasta, pehmeästä ja makeasta banaanista sitten jotain lisähintaa jollekin reilulle kaupalle. Mutta eihän ne vaihtoehdot voi olla, että osta mauton kivibanaani tai koe itsesi huonoksi ihmisi.